No niin, eli moro vaan taas kaikille. Tällä kertaa asennettais mankiin tämmönen hieno lisävalo. Tosiaan joskus eBaystä on tilannut tän pyörävaloksi, mutta en vielä silloin oikein tajunnut, että kun tässä oli USB-pää, että eihän siinä ole akkua, niin se toimii ihan 12 voltilla. Se voi kytkeä akulle, niin tehdäänpä se. Ja mä ajattelin, että sopiva paikka voisi olla tuossa nui. Joo. Ei kokki muuten hieno. Tuolla on tommonen, ettei lennä kaikki vesi ja rapaa tuonne sähköihin. Tuommonen, mikäköhän ruoka siellä on ollut sisällä, mutta semmonen siellä. Joo, lähdetään siitä, että tämä laitetaan tuohon kiinni. No niin, siinäpä se nyt olisi ihan hyvin paikoillaan. Ja sitten ei muuta kuin sähkökytkentöjä tekemään. Mä etin tässä nyt tälle sopivan reitin tuonne akun luoksi. No niin, nyt olisi nuo kytkennät saatu ihan loppuun asti. Eli sieltä lähtee tuo keltainen johto. Menee tuolta ja siitä tulee ja tuosta näkyy, että virtahan sinne perille tulee. Ja tuosta saa niinku poisettuu. Pitääpä vielä tuo kupu laittaa tuohon päälle ja mä voisin sitten ulkona käydä näyttää, että kuin hyvin tuolla valolla näkkii. Joo, mennäänpä ulos. No niin, täällä sitä ollaan testipaikoilla ja ihan hyvinhän tuo näyttää. Tuonne on varmaan 15 metriä nuihin puihin. Että onhan tää ihan ok valo. Mä luulen, että siinä on 2-5 wattin lediä tai 2-3 wattin lediä, että ei vie edes tuota virtaa hirveen. Tuosta saa tosiaan kytkimestä tolleen ja sitten kytkimestä päälle, niin saa tästä nää kolme tasoa säädettyä. Sitten on myös tämmönen hauska liikenneturvallisuutta edistävä vilkkumoodi. Mutta joo, semmoset valoasennukset tällä kertaa ja me nähdään seuraavassa videossa. Moro!